Rullaa ja näkyy. No niin. Ei muuta kuin Kyllä sulle. Uuden aikainen, vanha-aikainen sekä että molempia. Sekä että ja molempia. Viimeinen määrä. Niin kyllä. Sulla on niin paljon niitä nauhoituksia ja kaikki haluaa jotain. Tiesin mä heitän ja mä en tiedä mitä tässä siitä. Mä luulen, että mä siirräsin siitä päin. Joka tapauksessa. Mä oikeesti mietin just tuollaista, kun mä etin päättää tässä. Se on mitä pikkasen vaikeutta huomasin, että ensinkin omalle silmällä sitten, niin se helppoa, vaikka se on hitpottanut silmällä. Mä mietin itse asiassa myös, että mitä mä tein täällä tupakossa. Mä tiesin, että se pitää tehdä näin, joten mokataan se nyt sitten toisen kerran. Vähän sen tavallaan, ei sen vaikeakaan. Se hirveä. Tää on vähän tämmönen volatiili hömmeli, kökeläs hömmeli. Hömmelis sen pömmelis. Melkein lupaa heittää sen yhden kokonaisen vielä. Melkein lupaa, mutta en ihan kehtaa. Se on piece of takes niin sanotusti. Tiedä oliko edes kuve, mutta take oli ihan selvä. Tiesin, että mä heitän suunnilleen näin hyvin ja sit sä heit hirveen hyvin ja sit se on ihan Ikävä kyllä mä tiesin. Se on se kuve piti olla. Näin se kyllä sä voidattaa joka tapauksessa. Mä olet 4 parulta ja voit vähintään backkampaa. Muuten on veema. Ei kehtaa. Mä ymmärrän. Oliks tää helppo sulle? Ai tää on oikeesti helppo. On tää oikeesti helppo. Soitetaan jos. Mä oli helppo. Vaikka pitäis näinkin hölmösti, eikä miettisi yhtään mitään sen jälkeen. 6-2 tai Noi vaikkapa ne vaihtoehto. No okei, sori. Lähdetään yhdestä. Noin. Yksi jäljellä. Mä en uskalla jättää tätä tilannetta noin järjeksi. Nyt mä heitän kokonaisia. Sillä ei ole mitään. Se on sit oma mokata. Ihan läheltä viivaskirjoit. Nyt se sitten sopiva. Juuri oikea aika. Täydellinen ajoissa. 4-4 ja... Ei ihan, mutta mieleen. On se vissiin menossa. Oi, se tulee liian hyvä. Täytyy sanoa, nyt se... Joo, ei se vieläkään huono. En ole kyllä varma, pelasiko mieluummin valkoisella vai. Se on vähän 50-60. Kumpi tahansa voi voittaa. Niin, se on niinku 50-60, eikö se ole ihan sama vaikea kysymys? 1, 2, 3. Se on tietysti ainoa vaihtoehto, mikä mä voin keksiä, kun mä ymmärrän totta. Tää on moka, se takia se pitää tehdä.
Just niin monta, sit Jasukin tulee vielä manaamaan. Kumpaa sen manaa, katsotaan nyt se. On manauksen manaus. Uskallanko mä jättää? En mä kyllä uskalla. Se ei ole epäselvä. Ihan selvä vaisavana. Kumminkin vähän nyt tänne. Täydellinen ajatus. Tuo on täydellinen ajatus. Ei saatana. Täykelä. Arvasin, että mä heitän jotain tosi merkittävän typerää. Edelleen täydellinen. Ihan täydellinen ajatus. Kosmalla pelaa niin paskasti, että mulla on ikinä. Pääsee tietenkin profiileiksi niin pasesta. Eli Lapinkaasta. Lappi lisää. Kato, tää on todellista. Yleensä tässä vaiheessa ei ole hittipaikkaa. Yleensä. Toistaiseksi ei vieläkään. Kohta se tulee korkojen kerran. No fun. Not too much. Yes. Joku osaisi tämän. Jasu esimerkiksi tekisi tämän täydellisesti siihen tähän kohtaan. Sinua ei ole niin taitava kuin Jasu. Meillä on kauheita vaihtoehtoja. Oikeasti on näkee paljon perssilmällä miten kauheita se on. Ei pysty. Tuossa Barcelonin ja Barcelona on vielä punainen ja Barcelona kuispallo on punainen. No niin, sitä se uneni ei tiedä. Noin vähän laita pois, se on mitään. Joo, katsotaan oikeesti. Joo, mitään hätää. Mulla on tilanne täydellinen, ellei jopa halua. Mutta ne vaan uudestaan. Pitihän se arvata. Kato, mä näytän. Ota. Kieltämättä se voi olla. Hassunta, ettei häveä kummonen edes tästä. Niin, se olisi kyllä hauskaa. Tässä on helppo hävitä normaalikin tai jopa voittaa. Sekin on tosi helppoa. Kuten näkyy. Ihan hassuja. Ja sitten voitat vielä. Täys tehtiin. Nyt mä en enää osaa mun voittaa. Mä alkaa vähän se usko hiipumaan. Ei, kun tää on tupla hitti ja You Know the Trio. Kyllä sä tiedät poran. Sä tiedät poran. You Know the Trio. Uskomaton jätkä. Ai että. Arvasit kyllä hyvin. Mä olisin kyllä ehkä jäänyt. Mä olisin kyllä jäänyt siihen, mutta hyvin arvasit. Oli helvetin hyvä arvo. Eikö siinä pitää olla joku mahdollisuus voittaa? No siis, lähinnä se, että sä seivat gammonita sieltä. Siis idea on se, että sä seivat gammonita tuolla tavalla jäämällä ehkä enemmän, koska saat sen hittipaikan. Silloinhan sä seivat gammonita. Ehkä enemmän, ei kuulosta vielä vakuuttaa. Niin mä sanoisin, että mä olisin jäänyt sen takia, että mä jätän aika usein hitin ja sitten se hitti tulee, niin sit sä olet useammin seivaus gammonia, koska sä et seivaa gammonia tollakaan tavalla, kun sä lähet niin kojuus. Backgammoni tietenkin poistuu. Mä olisin ehkä jäänyt siihen. Mulla ei ole harmaita aavistusta. Mulla on harmaa aavistus, mutta ei mikään mustavalkoinen aavistus. Toisaalta Robat kertoo, että se oli oikein. Robat kyllä oli tällä kertaa viimeisin tekijä ketjussa, joka tulee sitten rankasta. Siellä on hoidon. Tää on tietysti tylsä, mutta tavallaan oikein. Tylsä aina. Aina on. Se on oikein.
Kakkonen on ainoa toimii tässä, mutta on vähän huono. No, tää on aika huono esimerkiksi. Täällä nyt niin paljon vielä iloa elämään synny, että olisi kannattaisi illua alasti koreilla ja huutaa juttuja. No niin, siinä se sama. Mutta muinen ei. Ja. On siinä, mutta on oikeasti mielenkiintoista. Ei ne ole. On siinä kaikenlaisia vaihtoehtoja. Mä en osaa kyllä nopeasti sanoa mitenkään vakuuttomasti, mikä tässä on se idea NS. Nyt täytyy sanoa, että tää heikko on vähän masentava. Jätä mun välin rauhaa. Mä pystyn, kun nämä heitot pakottaa tekemään mitään. Jos ne heitot mahdollistaisi, mä kyllä jaksan. Sun on tuo ankkuri, ja sit jos sä teet ton ankkurin, niin siitähän mun tilanne ei ole välttämättä vielä hirveenkään. Joku laittaisi kakkosen tuohon, Jasu vetäisi kakkosen. Tiedät, että Jasu vetäisi kakkosen. Oikeesti, Jasu on just sellainen. Jasu on just sellainen jätkä. Ryyhkäs, mitäs tuohon se kakkosen? Minkä siihen mä kakkosen? Sen takia, kun se on Jasu. Se ihan vaan, että toteuttaisi vähän niin kuin Scorpion toteuttaa oman luonne tai Kilpikanan selässä. Jasu toteuttaa oman. Tiedätkö, Simo on niin ujo paska, että Simo ei ymmärrä tehdä näin älyviästi. Simo on tyhmä. Simo ei osaa elämässä. Simo pelkää tuplakolmosta. Simo. Tää on kyllä helppo teikki, mä voin kertoa sulle. Mutta se ei enää ole. On se edelleenkin aika helppo. Se on rehellisesti. Mä tässä toisaalta jossain vaiheessa mun pitäisi miettiä sitä kupettaa. Onhan täällä saatana aika vaalassa. Mä sen juoksuun, mä voitan, pizzaa mä voitan vähän isoa. En mä tiedä. Mä oon niin tyhmä, että mä missin kuveisiin. Ei se, vedetään nyt vaan. En mä tiedä. Mä oon tyhmä. Nyt sä sen teet. Kyllä mä en tiedä. Tyhmä kuve. Nyt se iski. Saattaisi olla oikeinkin, jos noin heitetään. Tiedän, että noin heidot, sitten se oli kiko. Mä tiedän. Kolmonen on vissiin. Tosa. Ja ykkönen on vissiin. Nelonen on vissiin siinä. Nelosta puheenjohtaja. Mä ajattelin niinku, tervetuloa kotiin päästä. Olisi vielä yksi jäljellä. Onko mitään kirjaimellista pointtia tässä? Nyt hyvä hetki tulla sisään. No, nyt on hyvä hetki. Milloin vaan on hyvä hetki? Siellä ollaan. Siellä ollaan, mutta pysytään. Se on hyvä hetki purkaa toitua. Oliko hyvä kuves? Joo. En mä tiedä, oliko siinä jälkeen. Koressa mä 4-0 joo. Helppo teikki sehän siitä tekee, kun se on. 50 Pekka tapas. Totta! Oot ihan oikeassa. Ihan oikein. No nyt saa esimerkiksi häviä. Janne ei tänään kyllä heittänyt normaali tyyliin. Mielestäni saisit Janne osunut jo 3 kertaa. Mikäs tässä ihmetyttää? Se on ihmetyttää suuresti.
Aiku ärsyttää tulla hidalta. Tiedätkö kuinka paljon se niin on? Jos mä jätän tuplat kolmosen, mä tössin sen, kun mä syön ja teen ton pointin ja sit se parottaa tapaa. Mä tössin tuplat kolmosessa. Mä oikein tössin sen. Se on varma tössi. Lupaan tössi. Jos Janne ei tee tuota novelikkaa, sä teet saman novelin. Sitten mä saatan harkita vähän erilaista. Tuosta pari tonnia vetoa Janne, toinen ei huolta. Mä olisin tehnyt sen munakkaa itse. Varmaankin, mutta mä tiedän. Sen mä tiedän, että nyt Janne viimeistään osuus. Tämä on ihan naurettava. Eihän Janne nyt voi montaa kertaa putkeen tää on. Ei. No ilmeisesti olen väärässä. Sori vaan tää. Joskus mäkin olen väärässä. Joskus sitä tapahtuu, että meikäläinen osaa väärin arvioida nämä tilanteet. Jos mä jätän tupla vitosen, niin tiedätkö mitä? Sen jälkeen lähtee niinku... Lauta lähtee tuosta ikkunasta, Janne lähtee perässä ja mä hyppään harakiriin, koska mä lähtee eteen niin paljon. Joo. Äiti avaa ikkuna sitä ennen. No en mä välttämättä niin väkivaltaisesti ryhtyisi, mutta mun käväs mielessä, että se voisi olla vaikuttaa. Jasu itse asiassa joutuisi kanssiin tässä. Mä vois mennä pehmysteeksi hiekkamuttiin. Etukäteen. Joo, mutta viton olisi kieltänyt tuolla äsken aika korkealla heittää. No, ei tääkään nyt niin hyvä ollut, mutta ei se mikään kustantainen äsken. Naurettu nyt, että Janne voittaa juoksun tästä. Janne voi voittaa jopa juoksun, se ei ole mitenkään mahdollista. Näin. Siinä se vähän vaikuttaa. Hyvinkin vähän. Ellei mä sit jotenkin onnistu tsemppiä tässä. En mä osaa tsemppiä. Kuja tsemppaa. Se on vissiin. Kolmas se on huono. Se on vähän huono. Aina, joka kerta 6-1 missä. Aina 6-1 missä. Joka kerta. Ainut kerta. Mikä kakkosen sä heitit tää? Ei mitään mistä, koska se vitossa on niin. Sitten mun pitäisi heittää sut oikeesti. Saat Sä pääsit kammonista kuitenkin. Pääsit säkälkaan. Tästä on kyllä mulla on nyt isot kuppat. Nyt on 4 nimenomaan. Se on se nyt tupla 4 kuitenkaan heittäisi. Voisi olla jotain saada. No. Okei, 4. nyt toden sanoo. Rohkeat katsottaisi 5. Miksei se nyt tuu se? No, täytyy sanoa, sä oot heittänyt ällistyttävää puolesta. Ällistyttävä paskaa. Ällistyttävää. Mikä väristä? Jänniä heittää saa kyllä aikaisemmin. Ehkä. Mitä tässä nyt taas pitää tehdä? Ei hätää, sulla on aikaa miettiä, kannattaa miettiä tää puolella. Tää kaikki ratkeaa. No tupla 1 jättää, jos sä pointin pidät, jos sä et pidä pointteja, niin kaikki vie sisään ja riippuen vähän tyylistä, mitä se jättää, millä tyylillä se menee sisään. Tupla 1 jälkeen on aika monta sisällä, et sä sitä viikilläkään vielä voita ihan automaattisesti. Tosin voi jättää, jatko voi mennä vituukset, no se on toisin. Jos sä viet tupla 1, niin sä et tee siitä. Jos sä olet melkein mitä tahansa. No, älä pysty miettimään ylöttänättäkään. Mä puhun vähän asiaa.
Kaikki Sori, aika. mä oon hiljaa. En mäkin. Jani täytyy toivottaa merkistä. Joo, se on asia merkitystä. Parin tuhannesosa peto. Mä se tiedän katsoa. Eikö se yksi kannata katsoa ja sitten... Ehkä. Ja sitten tietenkin mä joudun 3 ykkösiä tommoset, mä joudun siirtää 4 ykkösiä. Just toi. Nimenomaan. Nelos ykkönen, 3 ykkönen. Tai ainakin 3 ykkösiä. En mä tiedä. En mä siitä tiedä. Mutta todennäköisesti aivan tuhannesosa. Puhutaan tosissaan tämmöisestä, jos siinä on joku. Näitähän kannattaa aina miettiä, tärkeitä. No voi, niitä voi miettiä tietenkin, en mä sitä sano, että se huonosti ajateltu tai huonosti vetty aikaa. Joo, pieni saunimarkkinointi. Se riittää. Ai niin, sekin taisi joo, se riittää. Tämähän on ihan yhtä murskausta. Sori vaan, my bad. Sulla oli kyllä muutama paikka siinä, jotain mukavaa. En mä tiedä, oliko se edes järkevä kuulla oikeesti, vaikka tossa koressa. Tää oli vain riilottaa se säkä. Joo oikeesti, miten sä missasit? 4 vai 5 siinä oli niitä paikkoja? En mä tiedä. Oli monta. Vai tulis niitä vielä yksi? En mä tiedä, no oli niitä monta. Se on aina, että oli riittävän monta, että yleensä sitä ei ole pitäisi osua. Sitten kun sitä putos ykköstä kaivaa. Joo, sit se ei tule. Sepä se. Täytyy sanoa, että kyllä nyt heti minun ennakko-odotukset aika rankasta. Ehkä se jatkossa taas omaksi itseksi. Oma itsesi. Ei mieltä sitä toista, oli se oikea ikinä ollut. Aivan. Kerran se oli oikein. Ei se ikinä ollut ainakaan oikein, ei se ole tänään kertaa. Ei se vaan. Yksi kutonen on vaikea. Onneksi mä heittänyt sitä, se on oikeasti vaikea siitä. Että onko se toi vai toi. Sehän on ihan varma mistään. Helppo siirtää. Kympiä suottia. En minä tiedä, se on kyllä vähän tyylistä, kun sä oot liian kova suettimies. Siinähän tulee vittu pataa, ettei tule järkevää. Janne. on vähän... En tiedä. Ainakin tässä joka tapauksessa joutuu pelaamaan tämän matsin, ettei katsotaan mitä siinä on. Okei, vi ses på sommaren. Vi ses på sommaren. You know what I'm saying. Moi moi! On kyllä sitten taas sarjassamme, onko tää iso tössi vai pieni tössi? Tämä. Ei, tää on tössi. Mitä tössi? Soita. Sitten tietysti toisaalta. Onko kun kokos? Se olisi pointilla hitas, mutta siitä vittuu. Se eka tössi. Se on vika ja eka tössi. En mä sano, että se on oikein, mutta sulla on 3 pinon tossa pitää primata. En mä sano, että se on oikein, mutta siitä. Okei, myönnetään meille. En kautta. Mä olin liian nopea. Olin liian nopea, jää sen miettimään. Oli siinä varmaan vaikea.
Ja green. Mä olisin ihan täysin tavallisesti tällä kertaa. Kun sulla on 3 pino tässä, sen takia se primus vähän pieni prioriteetti, ettei jätä siis hittiä. Mä ymmärrän tämän pointin, mä ymmärrän sen idean, mutta sit se jättää tonne yhden kaverin, tietsä niin. Ai niin joo, nyt mä taisin vasta mitä sä oikeesti. Mä oon ihan daijulla päällä tänään. Joo, ihan oikeesti. Joo, ois tehdä. Ois sä jättänyt 4 kuuta? Näin, mä ois jättänyt joo, en mä sitä miettinyt. Mä en miettinyt oikeastaan yhtään mitään. Eikö enää ois jättänyt? En mä tiedä, että se on jättänyt sinne. Ei se ainakaan hyvä asia. Toi on tehty. Se on varmaan tehty siitä. Joo, ehdottomasti virhe. Mä. Onhan se Sokea silmä. silmä oli sokea oli meitsin silmä tänään. Annetaan sulle kaikki vaihtoehdot. No jos mä jään sinne ja sä tulet yli tonne, siitä mä jään sinne. Se vaan vedetään. Tuolla oli tollanen. Yllätys. Mä oon tossa, mä saatan just lampua. Se on oikein hyvä. Eikä nyt kovin hyvä. Välttämättä. Ei välttämättä. Nyt, ettei käy simoja ja jotain. Onhan se vähän sellaista. Okei, siinä olisi pitänyt vähän aikaa miettiä enemmän. Ei mulla ole kiinni mihinkään. Turhaan hätiköidessä. Hätiköiminen ei kannata yleensä elämässä muutenkaan. Se on. Jos. On parempaa tekemistä kanssa. Se on kai keskimäärin noin. Keskimäärin noin. Tämä on ihan todellista. Tämä ei edes todellista. Tämä on keskimäärin tämä. Onko todellista? On. Keskimäärin. Ei tosiaan. Tuo nelos on huvittava. Se olisi joutunut ehkä syömään, että mä olisin joutunut tehdä tuota sen sisään ja taas se on hauska. Se on tosi hauska.
osataan. Ei tässä ole mitään miettimistä. Oikeastaan ihan tuplaneuvos, eikä vaan. Oli vähän eri. Ei ollut kukaan. Tuon on supponen. Tällainen nimi. Eikö täältä? Se on yksi vaihtoehto. Ei se huono ole. Se voi olla huono. Nehän jotain sitä vastaan. Mene sijoittaa. Pitäisikö mä vetää toi tuonne? Se on hyvä kysymys. Joo, se tietysti kysymys. Se edullista mulle tehdä se sit kun se hittaa. Sitä sinä voi käydä se ja tulee L. Kyllä, mä luulen näin se menee. Taas se miljoona vuotta ja sit sä huolet perässä. Eli ennen teet Japaniin sellaisia. Täällä en näe jotain perustelua. Tuplattuna mulle ja tuplattuna sulle ja tuplattuna mulle. Olisiko se hyvä save? Olisiko hyvä save? Tykkäis. Olisiko sun mielestä niinku cliff? Tää on melkein yhtä hyvä tuplattuna, jos sä alat heittää tuplattuna sen meidän luo. Tapahtunut näinä päivinä. Tapahtunut näinä päivinä näin. Mitä? Se ei haittaa semmoista. Siellä taas lurkkii uudestaan. Se niinkin. Niin, mutta olet myös se Toisaalta niin. Siitä se taas. Aina se sieltä tulee. Mistäs tää arvosit? Ette arvonnut Siia leikkaamista kehittää. Mä että toisaalta hittoa vasta ollut päivästä. Tää oli parempi tuolla vielä. Mä oon mennä hieman vähän. Joka voittaa itse asiassa ihan saatanasti perätä. Melkein voittoja on hyvin lähellä. Hyvin lähellä on voinut kyllä. Mä tarvitsin parhaat tuplat, jos sitä eteenpäin keskustellaan. Eikö? Se on yhdet tuplat, mitä sä Tää on melkein. Mutta siis mä sain uudestaan. Ai. Se 2 ykkösiä nyt oikein paljon, niin eteenpäin. On niin hyvä. Yksi pointsi. Joo, se tuplakakkonen tuli tehty vähän liikkiä. Ja tavalla kyllä täytyy tunnustaa, että olet ihan oikeassa noin varmasti. Mä olin harkinnut. En tiedä ratkaisiko peliä, mutta on hyvä tehdä hätiköidystä. Ei ole hyvä ajatus. Niin, mutta se ei vielä. Tuossa kehveliä. On se epeli. Nyt mä pystyn teikkaamaan, koska tämähän on pieni etu. Mitä Simo menee tuossa tosissa jo? Säkälä ne hevosetkin nauraa. Aika monen temppu. Epeli on aina epeli, vaikka voissa paistaisi.
nähdä, miten se epenointi jatkuu. Jos se saa jatkuu, niin saa luvan jatkuu. Jos se jatkuu, saa luvan jatkuu. Joo, tää ujon miehen erikoisia, koska en mä näe missään neonäytössä, se ei näin. Sitä oikein on missään. Ja missään. Harmillinen. Sulla lohdutusta. Aina kannattaa tulla pelaamaan teidän kanssa biljardia. Kyllä noi pisut kannattaa aina niitä perata. Niin. On kai se tultava kärkkymään, kun kaikki vaihtoehdot on niin köyhkiä. Kökkönen tämäkin on. Tosta ei oo missään muualla kuin tuolla. Yksi tässä sätkii vielä, mutta eiköhän se pikkuhiljaa palautettu. Palautuspäivä tupla kolmosella. Mitä veikkaa? Heitän mä sen esiin. Sä varmaan taas heität sen. Ois se kyllä vähän iivua. Toisaalta tupla ykkönen on melkein hyvä, mutta tupla kolmonen on kyllä parempi. Tää on tupla nelosen. Se on isompi. Omasta on Simon kanssa, ei kannata pelata rahasta ikinä. Mä usein rahassa pelata. On se niin hyvä. En mä siitä tiedä, en mä rahapelaajana. Kato, nähdään se nyt 8-1 Janne. Kummonen on rahapelaajana aina ollut. Se on vaikea siitä, että tupla ykkönen, koska sillä vaan nousta ja pitää hirveän läpäin. Ei, kyllä se pitää nousta. 3 syötä. Se on aika mielenkiintoinen se tupla ykkönen. Onneksi ei tullut niitä onneksi miehiä. Ei onneksi ollut niitä. Harmillinen homma, joo. Prime on tuolla. No, eiks oo? Se on laittaa mun koukemuksen. Prime on tuttu. Onhan se tuttu juttu. Prime on ihan 100 Sulla on todisteet. On se varmaan, koska mä en tiedä mikä siinä on sit se vaihto. Onko siinä joku se? Mut minä tiedän. Sekalainen sillisalaatti vaihtoehto. On jotain sekavaa voi aina tehdä tietenkin, jos yrittää tehdä sekavaa. Kannattaa sitä tehdä tässä. Tää on kyllä hyvin heitetty. Olkaa huolissa. Mutta olisi vähän mielenkiintoista, pitäisikö oikeasti vetää kolmesta kolmaa, mitä mun pitää tehdä. Onneksi ei tule sitä niitä Sitkeästi sä oot pysynyt siellä. näin mä olen. No mä tiedän kyllä mitä mä teen jossain. Mä tiedän kyllä mä teen siellä aina. Ja tupla ykkösen mä luultavasti osaan liikkaa. Sä odotin vaan tätä hetkeä. Tätä mä odotin. Tää on tämmönen vähän niinku ansa sulla. Vähän niinku ansa. Siihen mä menin. Ei vielä. Se olikin ansan esiaste vasta. Se vasta ansan esiaste. Ansa Ikonen ei ole asiantuntija. Iko ei sitten kuusi ansa. Mulla on ykköskutasella vaikea valita, onko se toi vai toi. Mitä vei? Tää teki sen mun kammureista, jos sä olet. Ai niin on, totta. Onneksi ei tarvinnut heittää niin monta yhteen. Kutonen ei kakkonen viitos kyllä soi. Kutonen ei. Eikä kutonen tava. Niin.
se yksi kutonen kulki heikkeli aika paljon tuolla asiasta väittäisi, että se pitää muuta ajattelua, plus pari muuta. Ja sen ennen kaikkea se. No nyt sä teet sen backgammonin sitten, mutta sä oot kyllä tällaista yhdenkielmässä gammonin musta on lupa viitata, ei mullakin ole vaihtoehto. Jos sä oot tekemässä gammonin, mutta ei mä kuulla vai ei. On sama. Vai. On vaikeeta joka tapauksessa, joo. Ykkönen on sulla toisella puolella nappua. Mietipä sitä, mietipä sitä. Mietipä huviksesi sitä. Mietipä huviksesi sitä. Se olisi ollut kyllä toisaalta se tupla ykkönen kova. Se on oikeesti. Backgammon. Neljän pisteen pelaaja. Haaveille isommista kaloista. Gammonissa on Onnekasta. oli kyllä pikkusen joo. Olihan se selvää, että siis yleensä gammoni, mutta muutenkin välttämättä. Nyt mä veikkaan, että jos sä pelaat tosi huonosti. Se on aika, joo, siis jos mä pelaan aidosti aika huonosti, niin sit kyllä voit saada. Pitäis vaan katsoa kiinni mahdollisuus. Kannattaa vähän. Toikaan taas sitä. Mä nyt niin kamalasti roikota mitään. Paitsi nyt on housuja lahkeesta se roikkuu, mikä nyt kerkiä, mutta kai sitä lasketaan. Kyllä liian lähellä jo pelastusta tässä. Pari tuplakutoset ei sulle vaan mulle, niin helppohan se on siinä kohdassa. Tää on tosi lähellä tuplakutosia. Toisella puolella taas kerran. Okei. Kyllä tulee vielä täältä. Et säkään kyllä tosissaan yritä. Sä tosissas yrittäis. Joka toinen No niin, se oli siinä. Eli sait 4 punkttia. Noniin, sehän on yhtäkkiä tuolla. Hyvä työ, mutta olihan se valitettavasti teikattaa sen hitin jälkeen, ei siinä mitään voi. Ne on aika vammaisia ne todella vammaisia, ei mitään sanoa aikaiseksi, sitten tulee se hitti, se hitataan ja sitten pitää loppuaika. Ei se voi paljon huonompaa kehittää. En yrittänyt, jos siitäkään huonompaa kehittää. Tossa on toi. Tämä. Onko se on 4 pistettä, kun sä tarvit? Joo, mä paussaan. Paussi. Jep.
tää on parempi. Sitten tää tulee penkki. No niin, se oli siinä. Se oli tässä. Ja se on aina siinä. Oho! Mä luultavasti otan tää. Enkä mieti mitään. Tästä nyt juosta. Totta puhut. Täällä mun mielestä se ei vaan kammonen jonkin verran. Ne on noussut jo 6. Näin sillä kävi. Se sai kammoni siitä paskasta, mikä Ja oli jatkaa. pakko teikata. Okei, otetaan lisää. Liian iso. En mä tiedä, olisiko siitä nyt ollut mitään iloa sinänsä. Mä en osaa sanoa. Mä tiedän, että toi puretaan tohon sitten. Se on fakta. Se on varma. Mä vaan teen. Mä otan samat nopat, jos jättää ne vaan tolleen. Vai mä ne heittää itsekin, että mikä on. Kärkätään siinä hetki. Kaikin voimin. Se on toistettu jo. On safetaaja. Safeta ja nössö paska. Kaikkea sitä, mitä ihminen ei pitäisi olla ikinä edes eläessä. Saati kuolessa. Mitäs shittiä tää? Se on just täydellinen. Sä juokset itse onnella. Olisi ikinä voinut kuvitellakaan noin hyvää heittoa. Olisin kuvitellut miten hyviä heittoa. Se on ehkä paras ikinä. Ever. Mä juoksukaan monitaan sut tästä. Se on muuten se, mitä sä voit tehdä. Mä tiedän. Sä oot just sellainen jätkä. Mä voin tehdä hittiä. Tiedätkö mitä? Mä voisin jopa tehdä tän. Koska siis sähän voitat tän välillä niinku ihan pesti, mutta mä teen ton silti. Mä tiedän, että se on hirveä iso. Yksi on ihan hyvä. Se on yksi niistä. Se on yksi niistä. Nyt sinä voit tulla kaupassa. Tanssit. Ei, sisään ja teen tämän. Vai en syö. Oi vitsi. Täällä mä joudun ikävä kyllä syömään. Ja mä haluaisin. Mä vähän kuin pakko. Kammoneitahan sä teet tästä nyt sitten aika paljon. Tän näkyy. Tuolla vaan alusta. Tuolla on tommonen ansa, niin tiedät sä, että se on. Mäkkeemis kohta. Täydellinen mäkkeemi kohta. Tuo on vaan semmonen ansa, että mä en tiedä, että joku tekis ton, mutta se en oo minä. Se en oo minä, joka tekee ton, se on minä, joka tekee tän. Tippi missä se on. Pointilla syönyt päälle. Niin, aivan vittu. Mikä missi oli? Kato nyt, saatana. Hirveä muuta. Hävettää. Hävettää olla kanssa. Luultavasti se on nelkki johtaa. Niin. Järkkymään. Ja vielä naista. Nyt on aikaa ainakin käytössä, ettei tarvitse kätiköidä niin kuin meikäläinen yleensä. Siinä on vaihtoehtoja. Ja nyt on ihan varmaan, että tästä pitäisi ajatella. Tää nyt tuli ensimmäisenä vielä. En usko, että siitä miettimällä parantaa. Yleisellä tasolla tää varmaan tää kappari, joka ainakin on huomannut, että nelossa voisi hieroa, vaikka vittu analyydä itsensä uneen sen taas. Se on ihan tuo on yleensä väärin, mutta sen takia se pitää tehdä. Nyt on vissiin helpompi, mutta on vielä helpompi. Onks tän teo? No en mä tiedä. Varoitit tätä hittiä. Niin, jätän joku hitin kyllä, mutta onko se sitten vaarallista on toinen kysymys. Sitä ei ikinä tiedä. Joo, se on. Mä luulen, että 6-1 olisi hittaa, niin joskus mä selviin siitä. Joskus. Se on mahdollista.
Sen takia mä... Sä yritit, mutta sä et ihan onnistunut. Sen takia mä senkin näin. Se on paljon parempi varmasti. Sitten hittaa. Et sais kutsua, että se olisikin hauskaa. Mä olisin tehnyt vielä backgroundin susta. Mietin, että tässä olisi koressa miten ikävältä. Ikävältä. Vois vituttaa. Varmasti. Tosta ikkunasta ja No vähintään. Mitä lähetät tuplattua, kun sit sä voit juoksia? Olis se pitää sitä, kyllä saa kovasti. Mitä meitä sulla vaikka millä hittiä? Mä en tiedä mikä ne on. Tuntuu, että mä oon aika sadepäistä. Kato nyt, kun tuli. Ai saa, hei. Tiedätkö mitä? Mun ei välttämättä pidä syödä poikella. Mä voin tehdä tällä. Sit sä jäät huonoja putossia ja sit mulla on helpompaa. Kysiähän ne on pääsee katsomaan. 1-6 ja 6-6 tietenkin on vähän poikkeuksia tähän sääntöön. Tää saattaa olla oikein. Kumman sä tekisit oikeesti? Mietipäs nyt tää jatkuu. Okei, sä tanssit. Tai sit sä et tanssit. Sä pääsit ykkösen. Selvä. Hyvä. Nyt sulla on lähinnä huono mikä? 1-6 sisällä. Tästä jää pikkasen ongelmaheittoja jatkoa teille jotain. 6-5 nyt ainakin. 5-5 nyt ei kovin kivaa. Ja mä voisin pakottaa sut heittää tiettyjä putossia sieltä, niin se olisi se idea. Eikö sitten nää? Sä et suosittaa mun ideaa. Sä oot epeli. Epeli, mikä vittu epeli? Jätkää suostu mitään. Sä oisit bländännyt ykkösen kuitenkin. Tässä on hyvä suosittaa. Paria odotellaan. Ei se kaupan kyllä ole. Helvetin oikeassa, ei se kaupan ole. Sun pitäisi paremmin. Se on helppo siirtää. Oikein on helppo siirtää. Helppo siirtää, ei ole mikään 4-3, jolla voi budjettua lisää, niin se on ihan ok. No, onkohan tässä muuta kuin näin. Ammonit on saatu vielä se. Mä uskon voittaa. Voittaa mä uskon olla. Voittaa on vähän menetetty. No se on aika menetetty. Kyllä käytännössä jo, että ei tässä voi enää voittaa. No, ehkä vielä. Pienet saannut on. Ne on lohkaiset. Ne on olemassa. Ne on vielä olemassa. Helvetin lohkaiset. Kammonit, sen mä pystyn kai. Luultavasti. Mitä tästä oli tuolla? Ei varmaan kännen päässä kuulla. Mitä jatkat on kännissä? Eikö huomannut kuulla? Ei, sitä on kuulla. Ihme jävi. Mä oon mielestäni tää on oikein. Mä oon miettinyt. Mä mietin, kun mulla on aina. Okei, siinä on kieltämättä nyt. Ei sitä ollut kuulla. Kolmen missä on paljon. Mitä se sanoo? Nyt sä hävit juoksuun. Se on kyllä toisaalta näin. Sitä mä oon ottanut huomioon. Galgyylis. Mä oon ottanut Galgyylissä huomioon seikkaa. Ehkä mä hittaan. Katsotaan. Se on todennäköistä, että sä hittaat vielä myöhemmin. Eli sen joutumakseen. Se on viimeistä voittoa. Se on niin viimeistä, että se ei ole loppuun. Ja tupakka saatavissa. Tupakka se tupakka joku ikä kyllä lähtee. Ei. Jotain minkkiä. Ei siitä. Ei oo pakko, jos se on. Samanlainen peruspalu. Se on kutoskakka. Nyt näyttää ohkaiselta. Ei se ole vieläkään pelattu. Kato nyt. Sä voitat tää helposti. Ei se oikein. Teesti. Sieltä se homma lähtee.
On. Kato, sä voitat tätä juoksemaan, niin kun sä uhosut aikaisemmin saa. Joo, se meni se meinasin laittaa 2 sisään. Se olisi ollut liioittelua, mutta se ei olisi ollut käytännössä paljon merkitystä kyllä, mutta tosi liioittelua siinä. Onko tässä nyt hyvää? No, ei, jos sä edät noin huonosti, niin siinä ei ole kamalasta merkitystä. No niin, kiitos, oli hauska. Olen pahoillani, olihan mulla vähän onnea siinä 2-4 siihen alkuun, sen vähän liioittelua. Kuka voitti? Se on onnen poika, Simon poika.